Moi! Kurkkaillaan ihan pikaisesti muutama loppunut tuote, että saan naisten laitettua kierrätykseen. Ensimmäisenä muutama kosmetiikkatuote. Essensen tämmöisiä glitter eyelinereita. Nämä on jo ollut varmaan pari vuotta sitten lopetettu ja nämä on ihan kuivahtaneet. Niin nämä joutaa pois. Ja sävyt on ollut Twinkly Starlight ja Mermaid Secret. Sitten Avonin Glimmer Stick Eyeliner Black is Black. Tämä oli tosi kuiva. En tiedä milloin on tämän ostanut, mutta se joutaa pois. Sitten näitä kuorintoja Body Shopilta 3 kappaletta. Nämä käypi myös hyvin käsien kuorintaan. Ainakin nämä vähän sokerisimmat, kuten tämä omppu oli sekä tuo ruusu. Oma suosikki niin näistä ehkä oli tämä omena, kun tässä on nyt semmoinen vihreän omenan kiva tuoksu. Virkinmaijat on taas, jos tykkää vähän semmoista kirpeämmistä tuoksuista. Ja ruusu on sitten taas semmoinen, no ruusun tuoksu, mutta ei ole semmoinen kovinkaan tunkkainen. Eli tääkin on ihan jees. Suihkukeelejä The Comforter Lushilta. Tässä on muistaakseni sitä musta herukkaa. Niin tää on tosi semmoinen tuoksuinen, eli tuoksuu tosi vahvasti mustaherukalle. Eli jos tykkäätte marjaisista tuoksusta, niin kannattaa ihmeessä ostaa. Dermosililta 2. Tuonne on Classic, eli ihan perus. Ja sitten löytyy tämä mandariini. Tämä Classic tuoksu on vähän semmoinen vesimelonin tyylinen. Itselle tuli jostain kumman syystä mieleen vesimeloni, just silleen kun sanotettu tai paloteltu ja otettu jääkaapista, niin semmoinen tuoksu. Ja mandariinikin on ihan jees. Ja näitä oli ainakin jossain vaiheessa Dermosin outletissa. Näissä on 40 milliä, mutta saa ihan isänäkin pakkauksena. Avonin Senses-kuorinta. Nämä on lopetettu. En tiedä, tuleeko tilalle jotain uutta, mutta näitä ei tosiaankaan enää saa. Kuten myös nämä. Nämä on lopetettu myöskin. Ehkä saattaa kuvastossa tullaan niissä viimeistä kertaa jutuissa, koska veikkaan, että en nyt ihan usko niin, että kaikki runnistaisi ostamaan varastot tyhjiksi, mutta näistä on tykännyt. Nämä on suihkun jälkeen käytettäviä. Essensen Pore Skin Anti-Shine Pore Refining Serum. Tuossa oli kiva raikas tuoksu, en huomannut kumminkaan mitään eroa. Oli todella riittoisa kaveri. Sitten Essensen I Want Candy kokoelman kuorinta käsille. Pieni purkki ja omasta mielestä aika kallis hinta. Yli 2 euroa, jollen väärin muista. Tässä on 7 milliä. Ja tää on tosi semmoista raapivaa kuorintaa. En ostaisi toista. Yves Rocherin Anti Wrinkle Cream yövoide. Tää oli tosi tuhtia. En ihan tämän tuoksun ystävä ole, mutta olipa käytettyä. Sitten näitä nenälappusia Essenseltä. Ihan peruskamaa nuokin. Essensen Fixing Compact Powder. Tätäkin on tavallaan toinen rasia, minkä olen käyttänyt. Eli ostaisin uudelleen. Opin Avojuice Spiced Persimmon. Tätäkään ei tietääkseni enää saa. Mutta tää tuoksuu ihan Juicy Fruit -purkalle. Hyvin kevyt koostumus. Methodin Mullet Cider. Käsisaippua. Tää loppui tosi nopeasti. Ja tuoksuu ihan semmoselle omppusiiderille. Tää oli muistaakseni ainakin viime talvena myynnissä. Oriflamein Milk and Honey Cold hiusnaamio. Tässä oli semmoista kulta shimmeriä tässä aineessa mukana, mutta ei tietenkään jäänyt hiuksiin. Mutta ihan jees. Tykkään tosin enemmän ehkä tuubimallisista. Bio Aqua Skin Care Carbonated Bubble Clay Mask. Tääkin oli ihan kiva. Ainoa vaan, että itselleen lipsahti tämä purkki avonaisena, joten puolet tipahti lavuaariin. Mutta on 100 grammaa, niin on tosi riittoisa. Ellei tosiaankaan pudota. Sitten Rimmelin aluslakka, Nail Nurse ja Mavalan pikakuivattaja. Näitä on tykännyt käyttää. Sitten
Sitten Avonin Footworks, Exotic Paradise, jalkakuorinta. Tämä tuoksuu ihan jollekin aurinkorasvalle. Ei ole oma suosikkini, mutta näitä yksi vielä itseltäni löytyy. Oriflamen Swedish Spa yökäsivoide. Tämä on tosi tuhtia. Ja tuoksuu tälle Swedish Spa-sarjan ominaistuoksulle. Ne tykkään. Sitten löytyy Pirkan vanulappuja. Yksi paketti. Nivean Twin One puhdistuspyykkeitä. Tässä on 40 kappaletta. Tämä on ostanut muistaakseni jostain tarjouksesta, mutta ihan perus pyyhkeitä. Ja loput onkin sitten naamioita. Tässä on käsinaamio. Ensin piti laittaa tämä, missä oli se itse aine, ja sitten oli semmoinen suoja. Vähän niin kuin hiusväreistä tulee niitä muovihanskoja, niin semmoiset oli tässä toisessa. Tuli pehmoiset kädet. Sitten löytyy näitä Holikohalikon Juicy Mask Sheettejä. Aloe, pomegranate ja sitten blueberry. Kaikkein parhain tuoksu oli tässä blueberryissä. Kiva on semmoinen mustikkainen. Sitten löytyy Tony Mollin I'm Real pomegranaatti. Tässä oli kanssa kiva tuoksu. Muistaakseni oli parempi kuin tässä. Ja näillä on tosiaankin ihan sama tarkoitus. Eli elastisuutta antaa iholle. Sitten Pure Sourcen Lemon. Tämä on Misha merkiltä. Ihan kiva tämäkin, mukavan semmoinen sitruksinen. Ja viimeisenä Pikachu hunaja. Tässä oli semmoinen hunajan lempeä tuoksu, makea. Tykkäsin tästä. Ja tämä on tosiaankin ihan perus, ei ollut Pikachun naamaa tai muuta, vaan että ihan semmoinen valkoinen kasvonaamio. Mutta tämmöinen nopea katsaus loppunaisiin. Jos oli jotain kysyttävää, niin kysykää ihmeessä. Ja jos oli jotain tuttua tai tuntematonta, niin saa kommentoida. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Moi moi!